Kirjoitettu riimi, kylmä huomaa siirtos. Pistit biitin kiinni, vittu luojan kiitos. Nyt tää jätkä on jo purkissa. Kattokaa miten hienot jeesit vittu ostettu Turkista. Poika, onks sä edes tosissasi? Kattokaa se naama, onks se vittu joku laihtunut toisami? Et sä tuu propseja saamaan. Miten sulla ansikella vartalo, mutta transikella naama? Imi muuten eilenkin bongi, paita vei mun... Elä ole mikis yhtään. Sä et imeny bongiin, jätkä eilen imi kyrpää. Tervataan tää vittu pikku paska. Mä kuulin sun biisin ja se oli muuten ihan vitun paska. Elä nolla täällä itseesi. Joo, Niko homi voittaa battlen ja Esko saa kikkeliin. Koska sä et ole enää upee, mutta tuu ens vuonna vittu elä tule. Me ei tarvi voittajaa veikata. Onks sä battle rapperi vai helvetti breikkaaja? Mitä jätkä hyppii? Eks sä tajua, et mua rupee pikkuhiljaa tympii? Mä vihaan näitä illan pilaajia sun takia. Räpi SM YouTube menettää tilaajia. Joten mene takas kotiin. Turha meikä vittu vasta alkaa sotii. Koska jätkä saanut patasi. Stepa soitti, että se halus sen vaatteet takasi. Palauta ne sille. Viedä tää tille takas grillille. Meikä jälleen laval nous. Kameramies häkkiä. What are those? Vittu, että jätkä on aineissa. Kattokaa, kuin tiukka pipo, se mittaa sen verenpainetta. Jätkä tän testin taisi reputtaa, mut ei sun kesken battlen tarvi mua rupee kehumaan. Mitä sä poika edes tarkoitat? Vittu, juo ite ne vedet, vittu, mua ei pysty lahjoa. Kuvatkaa tää battle nyt telkkariin, tää on hullua. Jone vastaan, kuka helkkari? Mitä sä propsei tollain saat? Sä sentään pukeudut ihan hy... Oh my god! Mitkä on nuo kengät? Vittu, meikä enää tästä saa ees selvää. Kaikki näytti, et jono jälleen kovi. Voisko yleisö näyttää edelleen, missä on ovi? Joo, riimei räppää, mut hei, toivottavasti sun tänään nälkä. Ainakin vaikutat siltä ja... Ei jaksa kuulla enää kukaan ja nyt sen mä lupaan. Tänä vuonna mä otin eväät mukaan. Jone V on kova eka, Karjalan piirakoita, kroisanteja, paljon kirsikkatomaatteja. Ja meikä sano sulle niin eka, mulla appelsiineja, mansikoita ja mandariineja. Jot ei tänä vuonna tu saletisti kyllä nälkä enää, ja Jone näytetään miten kunnon läppää vetää. Lähen nyt mun edessä, jos et sä halua olla kohta se apina, joka täl kylpee veressä. Ja sun setti ei oo herkkua, joo Ere voitti tän battle ja Paleface äänestää persuja. Mua rupee väsyttää, enkä todellakaan halua kuolla, kun jätkä rupee lässyttää. Huomasitko sanoa jätkä, koska sä näytät ihan mieheltä. Toivo, että katastrofi lähtis nytte tiehensä, kotsa et sä mua ite voita. Hei, mä myönnän, mä oon kattonut netistä sun videoita. Ja ne oli surkeet just, jos katastrofi pudottaa kovaa paskaa, silloin ummetus. Ja niin se vaan menee, katastrofi elä tule enää koskaan mun eteen. Unohditko, et sä olet nainen? Ei se sille onnistu. Eikö sä taju, että pistetään nyt tässä vaan tol iskut? Sä voit maalata taloja tai pestä ikkunoita, mutta elä please pukeudu niinku pikkupoika. Katastrofi, sä oot nainen. Eikö sä taju, että nyt meikä teen vain sen? Et sä hyvin puota riimiä. Sä hävisit tän battle, mutta hei, ota tuosta kiinni. Meikä rupee nyt räkimään lungisti. Mä räppään omasta nälästä ja sä häviät kummiski. Ja mä oon aina rakastanut ihan kaikkia, mut tuo versen jälkeen nyt mä vihaan naisia. Mä vihaan teitä nyt. Eikö sä taju, et sä olet jälleen hävinnyt? Toivottavasti olis kuollunne. Nyt mä myönnän mihin mä kuulun. Suomen sovinistinen puolue. Ja se on meikä puolue. En mä tiedä, sä oot varmaan kaikki kaljat jo juonunne. Meikä täällä rikon rajoja, isoja lavoja. Sä oot nainen, jolla on kihomatoja. Mä tiedän, että sulla on semmonen tauti. En mä yhtä sun läpistä yhtään nauti. Et sä osaa riimejä kyhätä. Sä oot niin ruma nainen, että sä saat kajoo uuden parrankin näyttää hyvältä. Jau. Mitä helkkaria? Vielä kerrataan, että sä saat turpaa, jos vielä kerran rupeet mun edessä tverkkaamaan. No oliks tää nyt? Onks mä nainen vai mies? Ihan vittu samassa pyörät, kun sä oot mun hies! Se ei oo nainen! Ja hylhy helvetti, et se haisee! Ja meikä tätä jätkä nytte rupee torpaa. Ja elä ikinä tule vittu huuta meikän korvaa! Ja sä oot ihan hirvee! Mä autan sua, mä just kirjoitin susta Dr. Philille kirjeen! Että pääsit sinne vieraaksi! Meikä nyt sut täältä lavasta äkkiä poissa pieraisi! Ja setti kyllä tukevaa! Helvetti jääty sinä päivänä, jos meikä ottaa turpaan nukelta! Mä olen jumala, sä soitat säkkipilliä, mut ne on ihan eri pillit ja säkit, mitä sä puhallat.
Sanoks sulleis mitä naisen anatomia? Ai niin heinäkuussa sä nussit katastrofia. Me syömän panadolia, kengistä päätelle sä myyt auton varaosia. Jota ihan turha inahtaa. Sori Facebook, teidän ennakkosuosikki tipahtaa. Sä näytät spedeltä ja elä koskaan luule tyhmä pelle. Et sä ansaitsit tätä meikää enemmän. Sä olet tuskin kova, sä vaan puhut biitin päälle. Mä oon se ketä voi pitää vaan vittu muusikkona. Sä et oo tarpeeks kova, sä et tiedä mitä tarkoittaa duuri molli tai jotain bebop asteikkoja. Mä oon basisti, mä oon myöskin muusikko. Eiks sä tajus meikä on nyt täällä kissos vittu tunkiol. Ja tää on mulle helppoa, miksi hauku pöpöpö keijuu. Sä se käytät mekkoja. Meikä heittää räppiä hulluun. Ja säälittääkö ketään muuta, että tämä jätkän käsi puutuu? Sit, koska Jone V on suht koht paras. Ja tämä paska pukeutuu battleen niinku murtovaras. Sun freestyle ei oo upeata. Siistit vaatteet, ootko sä joku saakeli sukeltaja? Ainakin näytät sellaiselta, en mä tiedä. Meikä sua vaan hyvin pystyy nytte servaa. Ja sulla ei oo edes kaulas helyjämä. Ja toivon, et sä et ikinä tekis vittu levyä. Ja koska se on vaan surkeet skeidaa. Jos sun levy on kuuma, sä keität nuudeleita. Ja se meikä rupee vaan hullua räkimään. Tietää, että on hyviä läppiä, kun Rivoki heiluttaa käsiään. Ja se on aina varmaa. Meikä mä vihdoinkin pääsen nyt syömään alkaa. Koska mulla on, kattokaa nyt näitä kalosseja. Yhtäkkiä rupes tekee mieli Subwayn patonkeja.